No niin, tänään oli ensimmäinen aamu sitten kun tehtiin aamureenit, eli kello 5 lähdettiin salille ja 7 töihin. 8 tuntia töissä, sitten kotiin ja pikkupäikkerit. Ja nyt sitten vähän miettii, että mitä sitä sitten oikein tekisi. Koko ajan tekisi niillä tässä salille, mutta en tiedä. Ei silleen hirveän ainakaan vielä ole paikat mitenkään kipeytynyt erityisemmin. Mä veikkaan, että se on vasta kun nukkunut kunnon yöunet, niin huomenna tuntuu sitten reeni vasta, että on mennyt perille. Mutta tää oli vasta ensimmäinen aamu. Kokeillaan nyt viikko pari tätä ja miten tää tästä etenee. Mutta ihan hyvät fiilikset on tähän mennessä yhden aamun jälkeen. Mutta myöhemmin lisää sitten. Minä lähden kohta meal preppaamaan seuraavan parin päivän ruuat ja ei tarvi niitä sitten murehtia viikonloppuna. Jes, moro.